Hei! Käydään tällä opetusvideolla läpi pintapelastajan kuivapuvun perushuolto, kassin pakkaaminen hälytysvalmiuteen ja pukeutuminen pelastajien toimesta. Pelastussukellusohje määrittää pintapelastajan pakollisen varustuksen ja käydään tällä videolla läpi yhden pelastuslaitoksen käyttävä malli. Kaikki videolla nähtävät mallit tai varusteet eivät ole siis kaikkialla aivan samanlaisia. Tämän pelastuslaitoksen käyttämässä mallissa on käytössä kaksi eri vesipelastukseen soveltuvaa kuivupukua. Punainen kassi tarkoittaa pintapelastajaa. Sininen kassi tarkoittaa sukeltajaa. Sukeltajan puku on hyvin samanlainen kuin pintapelastuspuku pienin muutoksin ja varustein, mutta keskitymme tällä kertaa punaisen kassin eli pintapelastajan varusteisiin. Aloitetaan puvun ja kassin viikkohuollosta. Ensimmäinen askel on purkaa koko kassin sisältö pöydälle. Vältä tekemästä viikkohuoltoa lattialla, sillä lattialta tarttuu helposti epäpuhtauksia itse varusteisiin, jotka lopulta lyhentävät niiden elinikää. Muista, että vaikka kuivapuku onkin hyvin kestävästä materiaalista tehty, niin silläkin on rajoitettu käyttöikä. Pidä puvusta ja varusteista hyvää huolta, sillä varsinkin kuivapuku on kallis varuste uusia. Kun kaikki varusteet on saatu purettua, niin puhdista itse säilytyskassi. Usein kassin pohjalle kertyy helposti hiekkaa ja pikkukiviä harjoitusten päätteeksi, jotka unohdetaan puhdistaa, joten tee tämä toimenpide vähintään viikkohuollon yhteydessä. Oikein likaisen kassin voi laittaa myös pesukoneeseen ilman pohjalevyä. Lähdetään sitten pakkaamaan varusteita. Pakataan varusteet siinä järjestyksessä, missä ne myös puetaan. Puemme yleensä räpylät viimeisenä jalkaan, joten asetetaan ne ensin kassin pohjalle. Asettele räpylät kassin pohjalle videon osoittamalla tavalla vaakatasoon. Jotkut pakkaavat räpylät myös kassin sivuille, mutta muista, ettei räpylöiden kumiseos kestä pitkäaikaista taittamista. Sivuille pakkaaminen saattaa altistaa räpylät huomaamatta pitkäkestoisen taittoliikkeeseen ollessaan säilytyksessä ajoneuvon hyllyssä tai penkin alla. Ole pakkaamisen suhteen alusta asti tarkkana, että kaikki varusteet ovat samankokoisia. Pintapelastusvarusteita kuivataan harjoitusten jälkeen usein samoissa tiloissa, joten varusteiden kokojen sekoittuminen ei ole harvinainen erehdys. Räpylöissä on toki kokomerkinnät, mutta voit merkata räpylöihin myös selvemmät kokoerotteet esimerkiksi kestävällä tussilla tai vaikkapa jollain tunnisteen-värillä. Tarkastetaan sitten paukkuliivi. Paukkuliivi itsessään on usein huoltovapaa, mutta päällisen tarkastuksen sekin tarvitsee. Varmista, että remmit ovat tarpeeksi löysällä. Usein ne jäävät harjoitusten jälkeen liian kireälle, jolloin niiden pukeminen hankaloituu seuraavalla käyttäjällä. Jos et ole varma, onko paukkuliivin patruuna käytetty, niin voit helposti ruuvata sen irti ja tarkastaa patruunan kalvon eheyden. Rikkinäinen kalvo tarkoittaa, että liivi tarvitsee uuden laukaisupatruunan. Pidä myös aina huoli, että laukaisunaru on vetoketjun ulkopuolella esimerkin mukaisesti. Varmista, että paukkuliivi on manuaalitoiminen. Joissain tapauksissa pelastuslaitoksilla on käytössä myös automaattitoimisia paukkuliivejä, erityisesti venekäytössä. Automaattitoiminen paukkuliivi ei luonnollisestikaan kuulu pintapelastajan varustukseen. Ole tarkkana, että paukkuliivissä on haararemmi paikoillaan. Paukkuliiviä ei ole suunniteltu toimimaan oikein ilman sitä. Paukkuliivi pakataan tämän jälkeen kassiin henkseliosat ylöspäin. Vaikka monissa kasseissa onkin huolto- tai tarvivarusteet, kuten naskalit mukana, niin niiden säilyttäminen varustekassissa ei ole välttämättä tarpeen ympäri vuoden. Ne ovat usein vain tiellä, erityisesti hälytystehtävällä. Huoltovarusteita voit säilyttää myös merkatuissa varastotiloissa, josta ne löydetään huoltojen yhteydessä. Jos pukukassi lähtee keskitettyyn huoltoon, esimerkiksi yhdelle paloasemalle, kuten usein on tapana, niin pidä tällöin huoli, että pukukassissa on kaikki varusteet mukana. Pukukassin huoltaja tietää tällöin, että kassin sisällössä ei ole puutteita. Tämän jälkeen aseta kassin pohjalle snorkkeli ja kassin sivuille pukeutumisalusta, jos kassin varustuksen sellainen kuuluu. Talvikaudella pintapelastuskassissa kuuluu olla myös liukuesteet. Liukuesteitä ei saa säilyttää kassissa irrallaan niiden terävien nastojen vuoksi. Liukuesteillä kuuluu olla videon kaltainen säilytyspussi puvun vahingoittumisen estämiseksi. Tässä pukumallissa on irtohuppu.
Huppua ei tarvitse erikseen huoltaa, mutta varmista myös tämän varusteen oikea koko hupun sisällä löytyvästä kokomerkinnästä. Hupun voi laittaa snorkkelin kanssa paukkuliivin päälle. Tarkastetaan sitten itse kuivapuku ja levitetään se auki pöydälle. Tarkasta puku mieluiten järjestelmällisesti, esimerkiksi alhaalta ylöspäin. Tarkasta puvun kunto silmämääräisesti. Jos epäilet jossain kohtaa vuotoa, niin helppo tapa on sammuttaa huoneen valot, käyttää taskulamppua puvun sisällä ja etsiä valovuotoa. Tämä helpottaa puvun paikkaamista ja vuodon etsintää pukuhuollossa, vaikket voisikaan pukua itse paikata. Tarkasta puvun puhtaus erityisesti neopreenijalkineista. Uritetut kengät keräävät erityisen helposti epäpuhtauksia. Voit puhdistaa kengät tarvittaessa kevyesti paineilmalla, vedellä tai harjalla. Katso, että pohjeremmit ovat tarpeeksi löysällä. Pohjeremmit on tehty estämään ilman pääsy jalkoihin, jos puku on esimerkiksi käyttäjälleen liian suuri, mikä voi joskus yhteiskäyttöpuvuissa olla mahdollista. Pohjeremmejä voi jokainen käyttäjä oman tottumuksen mukaan käyttää tai jättää käyttämättä. Tarkastetaan sitten puvun taskut. Monissa puvuissa on nykyisin myös irrotettavat taskut puvun huollon helpottamiseksi, kuten tässä pukumallissa. Ole tarkkana, että mollepohjaiset taskut ovat oikein pujotettuna paikoilleen ristikkäisesti. Muutoin tasku ei pysy kunnolla paikoillaan. Pääsääntöisesti voidaan sanoa, että tasku on oikein asennettu paikoilleen, jos et saa kättä puvun ja taskun väliin videon mukaisesti. Oikeassa taskussa on tarkoitus olla puukko. Joissain puukkomalleissa on myös lyöntinasta tai kärki kahvan päässä. Tällä on tarkoitus voida rikkoa esimerkiksi ajoneuvon ikkuna veden alla. Nasta itsessään on teräväkulmainen, joten pidäthän huolen, että nasta ei pääse kuluttamaan tai rikkomaan kuivapukua. Joissain taskumalleissa on paikka myös valaisimelle, mutta tässä mallissa valaisimen paikka on käsihihnassa oikealla. Vasemmassa taskussa säilytetään myös märkähanskoja. Varmista hanskaparin kokomerkinnän. Jos taskun läpän alle mahtuu, niin voit säilyttää siellä myös irtohuppua. Samassa taskussa kuuluu olla myös etsintäliina, joka näyttää tältä. Etsintäliinan tarkoitus on toimia tarvittaessa myös apuna kohteiden merkkauksessa, vetämisessä, heittoliinana ja avustajan ja pintapelastajan välisenä viestintävälineenä. Merkkauksessa liinan on tarkoitus toimia siten, että toiseen päähän asetetaan paino, kuten esimerkiksi puukko, johon liinan toinen pää saadaan kiristettyä. Solmu tulee olla tehtynä siten, että se on yksinkertainen kiristää painon, kuten tässä tapauksessa puukon ympärille. Pudottamalla paino veteen liina purkaantuu keltaisesta pussista itsestään ja koho jää pinnalle merkkaamaan haluttua kohtaa. Etsintäliinan silmukkaosa asetetaan itse pussiin näin. Oikea pakkaustapa auttaa tässäkin tapauksessa varusteiden käyttöä ja silmukan löytämistä vesiolosuhteissa. Jos solmukohta jää pussin ulkopuolelle, niin naru alkaa purkautumaan pussista helposti itsestään. Liina pakataan taskuun siten, että kelluntakoho laitetaan ensin taskun sisään. Liinan silmukkaosa tulee asentaa taskun läpän päälle videon osoittamalla tavalla. Taskujen päihin on lisätty paksunnokset, jotka auttavat löytämään taskun pään vedessä paksun hanskan kanssa. Tässä näette vielä esimerkin, kuinka läpän päällä oleva silmukka on tarkoitus löytää, kun pintapelastaja on vedessä. Samassa taskussa kuuluu olla myös silmikko. Aseta silmikko taskuun nimenomaan silmikko alaspäin. Tämä estää silmikon muovikehyksen halkeamisen. Katso, että silmikon remmistö ei ole liian kireällä, mutta jätä säätölenkkeihin myös pieni vara. Silmikon remmin hienomekaaninen säätäminen kuiva- tai märkähanskoilla voi olla muutoin vaikeaa. Varmista, että valaisin on ladattu ja kiinnitetty kuivapuvun kiinnikkeeseen. Ilman kiinnitystä valaisin voi tippua neopreenitaskusta kesken käytön. Talkitaan seuraavaksi mansetit. Tarkista samalla, onko manseteissa repeämiä. Kaulamansetteja on kahta tyyppiä, kiinteä neopreeni tai kuminen pikavaihdettava kaulamansetti. Molempia mansettimateriaaleja voi ja pitää talkita, mutta erityisesti kuminen mansetti tarvitsee säännöllistä talkkausta. Muista talkita kumiset mansetit mansetin molemmilta puolilta. Tämä lisää niiden käyttöikää. Kuivapuvut hajoavat usein manseteista, joiden vaihto on työlästä.
Ole erityisen tarkkana, ettet käytä pukeutuessa esimerkiksi kelloa, joka voi helposti vahingoittaa mansettia. Kiinteällä manseteilla varustettu puku, joissa on repeämiä, tulee toimittaa pukuhuoltoon. Tarkista seuraavaksi, että käsivarressa oleva tyhjennysventtiili on aina auki asennossa. Tämä helpottaa puvun nopeaa tyhjäämistä ennen veteenmenoa. Vetoketjut tulee vahata. Vetoketjun vaihto on kallis ja työläs toimenpide, joten ole erityisen huolellinen sen huollossa. Muista vahata myös suojavetoketju. Vetoketjun huollon yhteydessä tarkasta puvun mallilapusta, että puvun ja kassin kokomerkintä täsmäävät. Kuivapuvun käytön yhteydessä tulee usein hikoiltua paljon. Hygieniasyistä desinfioi välillä yhteiskäytössä olevat kuivapuvut sisäpuolelta suihkepullon avulla. Desinfiointi on helppoa suorittaa käytön jälkeisen kuivauksen yhteydessä suihkuttamalla muutaman kerran desinfiointiainetta jalkaosista alaspäin. Näin aine pääsee leviämään puvun koko sisäpuolelle. Anna puvun kuivaa molemmilta puolilta huolellisesti ennen pakkaamista. Pakataan sitten itse puku. Rullaa puku videon osoittamalla tavalla jalkaosat selkäpuolelle ja käsiosat ristiin taakse. Tyypillinen virhe on laskostaa kuivapuku mahdollisimman siististi ja tasaisesti kassiin, mutta tämä vaikeuttaa puvun nopeaa pukemista. Kun olet rullannut puvun videon osoittamalla tavalla, niin nosta se kassiin siten, että vetoketjuun tulee mahdollisimman vähän kiertoa. Ole tässä kohtaa erityisen tarkkana. Henkselit ja erityisesti niiden etuosa tulee jättää mahdollisimman hyvin näkyville nopean pukeutumisen mahdollistamiseksi. Pidä myös huoli, että kaulamansetin kiristyspanta ei pääse taipumaan. Vaikka kaulamansetin panta onkin kestävä, ei sekään kestä taittamista loputtomiin. Pyri asettamaan kaulaosa pystyasentoon laukun sivua vasten. Videolta näet, kuinka henkselit asetetaan mahdollisimman hyvin näkyville siten, että niitä ei tarvitse erikseen etsiä tai että ne eivät mene solmuun kesken pukeutumisen. Myös vetoketju on niin suorassa kuin se mahdollista on. Tämän jälkeen laita väliasu kassiin samalla tavalla kuin kuivapuvukin. Kiinnitä huomiota, että molemmat varusteet on asennettu samaan suuntaan, jolloin voit pukeutua ilman, että kassia tai varusteita tarvitsee käännellä. Tämän jälkeen aseta villasukat väliasun päälle. Nyt kassi on valmis hälytyskäyttöön. Käydään seuraavaksi läpi pikavaihdettavan kaulamansetin vaihto. Tämän toimenpiteen voi jokainen pelastaja suorittaa tarvittaessa itsekin. Aloitetaan rikkinäisen kaulamansetin poistolla. Mansetin saa helposti poistettua vetämällä mansetista ulospäin. Mansetti pysyy paikoillaan keltaisen lukituspannan avulla. Mansetin poiston yhteydessä myös keltainen lukituspanta irtoaa. Uusi kaulamansetti voidaan asentaa saman tien. Mansetin asennuspuolella ei ole merkitystä. Asettele kaulus ja kiristyspanta paikoilleen videon osoittamalla tavalla. Kiristyspannan syvennysura tulee olla siten, että näet sen. Videolta voit vielä tarkastaa oikean asennussuunnan keltaiselle kiristyspannalle. Asettele kiristyspanta siten, että itse mansetin reunusta jää reunan yli vähintään muutamia senttejä. Tyypillinen virhe on asentaa mansetti liian tiukasti lukituspantaa vasten. Ylimenevä osuus mansetin reunuksista jättää mansetille pienen venymisvaran ja varmistaa vesitiiveyden. Lukitusrengasta ei voi asentaa paikoilleen pelkin sormivoimin, joten tarvitset asennusta varten videolla nähtävän asennusrullan. Tässä näette, miten rullan on tarkoitus toimia. Pantaa voi joutua hieman asettelemaan paikoilleen. Vaikka työkalu onkin rullan muotoinen, niin joudut todennäköisesti painamaan rullaosalla pantaa paikoilleen syvennysuran kohdalta. Vasta tämän jälkeen itse rullaus on mahdollista. Paina tai rullaa kiristyspantaa paikoilleen vain uran kohdalta. Ole tarkkana, ettei mansetti mene missään kohtaa kaksin kerroin. Voit helposti tarkastaa, onko mansetti oikein asennettu paikoilleen. Käy koko reunus läpi. Kiristyspannasta kuuluu näkyä vain keltainen tasainen osa. Jos näet uraosan, kuten tässä, niin panta ei ole kunnolla paikoillaan eikä puku ole tiivis. Panta on paikoillaan, kun et näe missään kohtaa vapaata uraa. Käydään sitten läpi kuivapuvun pukeminen hälytystilanteessa. Pelastuslaitosten käyttämät virka-asut soveltuvat huonosti alusasuksi pintapelastukseen. Suosi väliasuja tai muita soveltuvia tekstiileitä vuoden aika huomioiden kuivapuvun kanssa käytettäväksi.
Ole erityisen tarkkana, että et käytä vyötä, kelloa tai valaisinta vyötärölläsi. Päälle kytkeytyvä vyövalaisin saattaa polttaa kuivapuvun alla. Aloitetaan pukeutuminen. Avataan kassi ja puetaan ensin villasukat. Tällöin ne myös jäävät tiiviisti väliasun alle. Koska varusteet on aina pakattu samalla tavalla, niin pelastajan ei tarvitse etsiä varusteita, vaan hän tietää aina, missä järjestyksessä varusteet kassista löytyvät. Seuraavaksi puetaan väliasu. Huomaa, miten pelastaja avaa väliasun. Ote vetoketjun etureunasta, yksi ravistus ja asu on nopeasti puettavissa. Huomaat jälleen, miksi oikeaoppinen ja yhteneväinen kassin pakkaustapa korostuu. Sama toistuu kuivapuvun kanssa. Ota esille asetetuista henkseleiden etuosasta kiinni ja yksi ravistus. Nyt henkselit ovat heti käyttäjän hallussa. Tällä varmistetaan, että henkselit eivät mene ristiin ja vaikeuta pukeutumista. Pue ja asettele jalkaosat mahdollisimman hyvin heti alussa, niin niitä ei tarvitse enää säätää vedessä. Pyri välttämään henkseleistä vetämistä. Kun olet saanut henkselit haltuun, niin pyri pukemaan puku lantiolle kohdistamalla veto itse pukuun. Joissain pukumalleissa on olemassa myös erikseen värjättyjä vetokahvoja pukemisen helpottamiseksi. Tämän jälkeen pue henkselit ristiin. Ilman ristiin pukemista henkselit luisuvat helposti paikoiltaan ja puvun käytöstä tulee vedessä vaikeaa. Tämän jälkeen aseta kädet paikoilleen. Ole erityisen tarkkana kaulamansetin kanssa. Jos kaulamansettiin tulee repeämiä, niin puku alkaa vuotamaan ja erityisesti kylmien säiden aikaan pelastajasta tulee nopeasti toimintakyvytön. Tyypillinen virhe on yrittää pukea mansetti käyttämällä voimaa. Tätä mansetti ei kestä kovin montaa kertaa. Pue mansetti aina siten, että otat mansetista videolla nähtävän otteen. Tällöin mansetin pukeminen onnistuu helposti. Jos mansetti tuntuu liian löysältä, niin voit tiivistää mansettia asettamalla sen kaksin kerroin videon esimerkin mukaisesti. Puvun vetoketju suljetaan näin. Voit käyttää toista pelastajaa sulkemiseen apuna, mutta etovetoketjun saat helposti suljettua itsekin. Vältä käyttämästä jälleen liikaa voimaa. Pyri asettamaan vetoketju mahdollisimman suoraksi ja vetämällä se kiinni muutamalla eri vedolla. Vetoketjua harvoin saa tehokkaasti suljettua yhdellä vedolla. Tyypillinen virhe nopeassa pukeutumisessa on väliasun sotkeentuminen vetoketjuun. Tässä näette yhden mallin, miten peukalolla saattamalla voidaan estää vetoketjun ja väliasun sotkeentuminen. Vasen käsi vetää samalla kuivapuvua hieman ulospäin. Tyhjää nyt puku niin tyhjäksi kuin mahdollista. Tämän jälkeen voit pukea irtohupun. Ole huolellinen, että hupun reunus tulee videolla nähtävän reunuksen alle. Muutoin erityisesti kylmän veden pääsy pelastajan niskaan heikentää pelastajan toimintakykyä. Viimeinen puettava varuste ennen veteenmenoa on paukkuliivi. Puvun pukeminen nopeasti myös liikkuvassa paloautossa on mahdollista minuuteissa hyvin harjoitelleelle pelastajalle. Itse tilannepaikalla pelastajalle jää puettavaksi enää itse silmikko ja räpylät. Kiitos mielenkiinnosta videota kohtaan ja turvallisia keikkoja. Erityiskiitos videon tekemisessä avustaneille Jesse Kekille, Aleksandros Vroulikselle ja Lauri Huttulalle.